Olipa kyllä hyvä. Joo, niin olikin. Rouva herra, maistuuko teille? Kaikki on kyllä todella herkullista. Kiitos paljon. Varsinkin kastike sopii lihaan todella hyvin. Se on itse asiassa kokkimme uusi viritelmä, kiitos paljon. Haluaisimme itse asiassa tavata kokin. Niin. Kun siis kaikki oli niin hyvää, haluaisimme kiittää. Kokkia. Niin. Tuttu tänne. Päivää, olen kokki Matsumoto. Me todella pidettiin sinun ruuasta. Kiitos kovasti. Varsinkin tekemäsi kastike oli erinomaista. Voinenko kysyä, mistä se on tehty? Mitä se olikaan? Mitä? Mikä oli? Mikä? Ainekset. Ainekset? Sähän se kastike teet. Kyllä sä kai tiedät. Älä puhu noin kovaa. Sä itte puhut kovaa. Mut mitkä ne ainekset oli? Sulta se kysy sitä. Viiniä. Mitä? Viiniä? Puna vai valko? Sano vai jotain. No, valkoviiniä. Valkoviiniä? Joo, valkoviiniä. Juu, valkoviiniä. Sano se kunnolla. Perkele, miksi sä kerron niille? Suntanen, kysy sitä. No, joo. Valkoviiniäkö siinä käytetty? Kyllä, herra, valkoviiniä. Että valkoviiniä? Sehän on aika uniikkia. Ei se puhu sulle. Hää? Hyvin uniikki kastike. Jep, siis kyllä. Ja lihakin itse asiassa hyvin mureaa ja maukasta. Voinko kysyä, mitä lihaa tämä oli? Mitä aju, että mitä? En mä tiedä, että mitä lihaa! En tiedä, hitto! Eikö sä ostanut se? Sä sanostit sinä! Löytä mua meidän muta! Mitä lihaa se oli yritänyt muistaa? Tofua se oli! Ei se ole lihaa! No, hitto, nyt! Kuka hitto sanoo olevinas? Ei ole mukaan lihaa! No ei se olekaan, eikö sä oo muka kokki? Ei mulla ole hajukaan näistä jutuista. Mistä kohtaa sä otit sit kylmäkaapissa lihan? Kerro sen niille, jos sä tiedät! Mä oon tarjoilija, perkele! Jassa, mä oon ne odottaa vastausta, mennä nyt vaan sano jotain, mä vittu jaksan veitellä! Miten vaan sanotaan, että se on lammas siis, niin vaikka kysyy? Menny siitä vaan, perkele! Älä vittu tänny, satut kans! Menny! Herkullista kyllä. Niin oli. Pahattelu viimeisestä kerrassa oli lampaan lihaa. Ai lammasta vai? Mut kun se ei ole. Sä käytkin vaan sanoa vai jotakin. No, olkoon sitten lammasta. Lammastako? Kyllä herra, lammas se on. Todella hyvää kyllä. Kiitos rouva. Ai. Aletaankin oleen täynnä. Joo, niin aletaankin. Aletaanko lähteä? Toki. Hei, saisimmeko laskun? Paljonko ruokamme oli? Paljonko? Paljonko pitää maksaa? Mistä mä en tiedä? Mut sä edelleenkin teet niitä annokset. Mä en tiedä hintaa niin sanossa, se ne ottaa, niin keksi vaan jotakin. Ehkä 10. 10? 20. Niin, 10 per annos. Joo. Laskunne herra. Niin. Itse asiassa 20 euroa. Hää? Vain 20? Kyllä. Oho. Halaappako saippua? Niin vähän, no. Anteeksi, ei ole antaa pienempää kuin 100. Herra, 100 vaan siis vaihtorahat. Kyllä kiitos, pahoittelut. Hetki vain herra. Ei hätää. Että se olikin niin halpaa. Niinpä, oho. Oho. Laita mulle vähän seteleitä. Kuka pitää 20 onks sulla? Miks mun pitää antaa omia rahoja? Älä puhu noin kovaa! Mitä sä multa rahaa kysyt? Ihan sama aina nyt, jos sulla on. Mulla on 50. No pesti nyt! Mulla loppuu rahat! Anteeksi. Hetki vaan vielä herra. Nää on ihan ryppysiä. No, ihan likasiakin on. Laske ne! Eikö hitto, en mä nyt enää muista koko paljon mä alan ne sulle. Lasketaan ne myöhemmin. Anna sit hittoa takas mun osuuden! Annan. Arvon herra. Niin. Kiitos ajastani, tässä on vaihtorahat. Oho, no, kiitos. Anteeksi, mutta... Niin. Sain vain 60. Annoin sinulle 100 setelin, joten... Niin. Tästä puuttuu vielä vaihtorahoja parikymmentä. Niinkö herra, anna mä kolme hetki vain. Miksi puuttuu? Anna parikymppiä enemmän sitten. Ei mulla ole enempää. Miksi anna mun pitää perkele? Älä puhu noin kovaa, kun mä annan sun rahat myöhemmin. Anna nyt vittuna loput parikymppiä, kaikki nopeasti nyt. Hitto! Lopsa nyt ne ottaa. Tossa. Sä nyt idiotti vaan länttänit. Sä idiotti oo täällä puhu noin kovaa! Sä vaan länttäsit ne rahat tonne, mitä aiot tehdä? Onko tossa loput? Ei herra, ei nää mitään oo. Miksi kolikoita pistit? Mitä sä teet? Ei mulla ole. Nyt mä en tiedä paljonko tässä nyt oli. En mä nyt sun rahoista tiedä. Mulla enemmän sä teet. Saa nyt mulla parikymppiä, mun puuttuu vielä. Sä? Mä otan rahat takaisin. Joo, otan. Anteeksi herra, pien hetki vain. Ai, niinkö? Niin paljonko sä annoit mulle? No ainakin se 50. Etkö antanut, kun sä voit vaan 4 seteliä? Enää! Anteeksi, mutta meidän täytyy tästä lähteä. Etkin vaan vielä herra. Entä mun kolikot? Ei ne sun kolikoille nyt oo mitään väliä. No! Ei voida antaa kolikkojen vaihtorahana. Ihan hyvin voidaan. Et
tarvii näitä seteleitä. Älä nyt vaan tänne. Taasko sä vetä multa rahaa? Älä vittu puhu näin kova. Kaikki hyvin, jos me vaan annetaan se 80 nyt. Vaan 80. Tossa on vaihtorahanne. No niin. Ja mutta saattaa sen. No niin, nyt meni oikein. No, joo. Anteeksi. Niin. Tästä puuttuu se parikymppiä edelleen. Se on taas sun rahaa, eikö se ookin? No, mitä vittua, eihän ole. Ei voi olla. Mitä tää sit on? Sä yritit pölleä sen pulta, perkele! No ei tarvii nyt tuota niin, jos saadaan merot myöhemmin sitten. Juu, no niin. Okei, herra tässä 20, kiitos paljon käynnistänne. Kiitoksia. Mutta niin joo, mehän otettiin kanssa pullo viiniä. Viiniä? Miksi sä muistunut viistä ennen kuin me laskutettiin? En mä tiedä, ei mulla ole enempää vaihtorahaakaan. No, ei oo mullakaan. Laskutaan sitten vaan viinistä. Joo, mut paljonko? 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 500 vaikka. Joo, okei. Kiitos sitten herra, viinillekin sitten 500. Täh? Mitä? 500? No se nyt se hitto sitten yllätty. Kai se oli sit liikaa vai? No se nyt on yllättynyt, mitä me nyt tehdään? En mä tiedä. Ei mitään hajuu. Hitto olisi sit tarkistanut hinnat ennen kuin oot tollasta heittänyt. Kuinka vanha 500 euron viini on? Voi täintääkin, paljonko mehupurkki makso? Mehut on noin euron. Okei, eli se oli sittenkin euro 50. Häh?